Tässä on tuore puutalon ulkopinta ja se on suojattava. Lisäsuojaa lahottajasieniä ja sinistäjäsieniä vastaan saadaan pohjustamalla käsiteltävät pinnat Osmocolorin VR-puunsuojapohjusteella. Ennen pintakäsittelyä pohjusteen on oltava täysin kuivunut. Pohjusteen kuivumisaika voi olla 12 jopa 24 tuntia. Kun pohjuste on kuivunut, levitetään kuultoöljy. Osmocolor suojaava kuultoöljy on valmista käytettäväksi, eli sitä ei ohenneta. Perusteellinen sekoitus on paikallaan ennen levittämistä. Suojaava kuultoöljy levitetään jäykällä siveltimellä tai mikrokuitutelalla ohuesti kuivalle puhtaalle pinnalle. Levitetty kerros viimeistellään tasaiseksi puusyyden suuntaisesti. Pinta on uudelleen maalattavissa, kun se koskettaessa tuntuu kuivalta. Käytännössä riittävä kuivuus toisen kerroksen maalaukseen saavutetaan 4-6 tunnissa. Luonnollisesti toinen kerros peittää aavistuksen ensimmäistä enemmän. Toisella kerroksella väri voimistuu ja syvenee tai peittävyys lisääntyy. Suojaavalla kuultoöljyllä käsitelty pinta hylkii vettä ja kestää erittäin hyvin sadetta, tuulta ja auringonpaistetta. Koska kyse on kuultoväristä, vaikuttavat puun oma ja alustan väri samoin kuin pinnan karheus lopputulokseen. Suositeltavaa onkin värimallin tekeminen. Suojaava kuultoöljy sisältää suoja-aineita pinnan suojaamiseksi homeelta, leviltä ja sieniltä. Työvälineet puhdistetaan mineraalitärpätillä tai öljymaalien kanssa käytettäväksi tarkoitetulla siveltimien pesuaineella. Kuivumisaika on noin 12 tuntia olosuhteista riippuen.